Oikein hyvää iltaa kaikille. Tai päivähän se oikeastaan on. Alkuilta sanotaan näin. Eli tänään luvassa Alan Wake Part 5 läpipeluosiossa. Ja lähdetään sitä katsomaan ja ihmettelemään, että mihinkä viimeksi jäätiin ja mitä siinä seuraavaksi meillä on tulossa eteen, koska jännityksellä odotetaan. Että pidemmittä puhetta, eikä me hypätä suoraan se peliin. Continue. En muista yhtään, mihin me viimeksi jäätiin. Enkä laatikkoa. No siihen nyt meillä ei hirveästi laitettavaa. Okei. Se oli ilmeisesti, että meidän pitää jatkaa tänne suuntaan. The tunnel is open now. I could get through. Okei, no niinhän se sanoo, että tunneli on auki. Joo. Me ei halua katsoa taaksemme. Me ei todellakaan halua katsoa taaksemme. The dark presence. I had seen it before. I remembered now. It was always out there. Okay. Hunting me. Päätyn asti. Ei oo mitään tämän paikan kammoa, ei. Juu, tää kohta mentiin viimeksi, joo, okei. I had found the murder site. Somehow the victim's heart was the key. Sydän on avain. Something had shifted. I felt an overwhelming closeness to home. An FBI agent? Who are you? Ja tää nyt yhdistyy tähän, mitä Alani koki. Oliko se 3. jaksossa? I'm Saga Anderson, FBI. Silloin kun tää pelattiin FBI-agentilla Cauldron Lakeille. The dark place. Under Cauldron Lake. Cauldron Lake. Who are you? I'm trying to escape. I'm making progress, but I'm in danger. The dark Eli presence. tää muistaa nyt molemmat kuuli vaan pätkiä noista asioista. Please, help me. Joo. I could sense it. I was closer to home. Had the woman in the vision helped me somehow? Iso kiitos Naiko Something had changed Subista 6 outside. kuukautta. Kiitos paljon. Alertit ei tosiaan käytössä tässä, kun tää pätkä menee YouTubeen, mutta iso kiitos. Waiting for me. Nyt kun sä tilasit, niin ei tuu mainoksia. Joo, ja nyt alkaa tää, missä viimeksi jäätiin. Okei, pitääkö meidän selvittää tästä jotain? Who was writing who? Who was writing this poem? Me?
No. Tässä ei taida muuta ollakaan, eli jatketaan eteenpäin. Kiitos kun panit tilasta, nyt tuli mainos. Se ties. Stepping to the murder site, I'd felt it, hanging in the air. A meaning, the violent emotion of the act, like a cloud of wrath. The dead eyes of the victim staring at something you couldn't see, and yet making you aware of it. Something had soaked into this place on a molecular level, overlapping with your meaningless existence. Regression to something you had managed to forget. Marking you. Taking you for a ride. Making you crazier. Max Payne. Okei, semmonen tarina. Jatketaan. Oh yeah, kohti bunkkeria. Kiitos paljon raidista. Tosiaan alertit ei käytössä. Pätkä menee tästä YouTubeen, mutta tervetuloa mukaan seuraavaan Alan Wake Part 5 playthroughta. Ollaan mennyt aina chapteri kerrallaan. Okei, tonne. Ai niin, me ollaan taas tässä. Hetkinen. Okei, me löydettiin siitä. No meillä ei flare gunia ole vielä. Me ei voi ottaa sitä ollenkaan. Mutta... No itse asiassa tää voisi olla ihan hyödyllinen. Ei kulus panoksia tuossa, että kun ampuu. Olettaisin, että meidän pitää mennä tuohon suuntaan. Käykää ottaa Pehmyksen kanavan haltuun. Iso kiitos. Siitä on hetki aikaa, kun viimeksi pelannut tätä. The station had changed. I was closer now. Totta muuten. Niin kuin viimeksi tää jatkuu huomattavasti tuolla niin kuin pidemmälle, missä näkyy tuolla tuo kyltit kaukana. Jaa. Mutta onks tää tila vai sitä? Ei, tää on kyllä pitkälti samanlainen. Nythän tää on hämmentävä. Emme päästä tonne alas. Okei. Okay. Ja me ollaan nyt täällä. Ultron Station. Onkohan meillä johtolankoja tähän? I had a new beat for the story. I couldn't add a new element from here. I'd have to go to the scene. Mulla se saattaa olla silleen, että me joudutaan menemään takas katutasoon, koska... Tää ei nyt oikein kerro tästä, että... Otetaan ehkä tuo valo mukaan. Siitä voi olla meille hyötyä. Täällä on 2 lamppua käytettävänä. Parliament Tower. Our home in New York. Was I really this close to being home? Going up to our apartment? Would I be home? Or was this just an echo of the real thing?
Even then, the murder site had brought me one step closer to escape. En ole varma, mutta tää talo ei ollut viimeksi tossa. The Dark Place. Joo, me oli unohtanut kuiskailevat haamut. Writer. Maybe he was a victim. The cult, using his words. Or maybe he was the monster behind it all. Either way, Alice Wake, his ex, she knew things. It was there in her art for all to see. A cry for help. The darkness she'd witnessed. And that put her in danger. Was Alice here? In the story? Kuin tilauksesta. No, kai se on mentävä siihen sitten. Tattis. Okay. Alice's photo equipment. Set to go off when the door opens. Tiedätkö, minä säkähin että minun Xbox-ohjaaja, joka oli pöydällä, rupesi vaan tärräämään. Että nyt tää tuntuu ihan pelin kauhukohde oikeassa elämässä. Niin. Oli pakko ottaa irti tosta. Get out! Leave me alone! Alice! Alice! Mori Seikkilä. Hello? Alice. This is a photo of Scratch. How did Alice get this? Is he stalking her? The man, the legend is here. Indeed. Miksi sulla ei pistoli? Ai ei voi käyttää, okei. Okay. This is the door to my study, where I wrote my books. This symbol wasn't here before. En ole varma, mitä minun pitäisi täältä löytää. Focal point of the dark place. Okei. Okei. Myytistä. The man, the myth, the legend. Alice's video camera. Kyllä. No memory card inside. Meidän pitää muistikortti löytää jostain. Part 1. What was Alice working on? Kuin tilauksesta taas vaihteeksi. Is there any loot for us? No niin, elokuvat tuli. Nyt on hyvä kun hiiri toimii, ai jee. Kunnon hyvä. When I was younger, photography was everything to me. I moved to New York thinking I'd make it as an artist. And then I met Alan. We had a good thing. We were both dedicated by our creative ambitions.
The only difference was that Alan's work made money. He brought me work when he could. I took his promo shots, created covers for his books. I'm sure he forced his publisher into it. I was taking photos, just not my photos. And that gnawed at me. Things got complicated sometimes, but that's life, right? We loved each other. No joo, tuo ihan totta. Then Heti käyttövalmis. Alan hit a block. Onkohan se ovi nyt auki meille tässä Brought käytävällä? out a meaner side of him. One I didn't like. Ei. I set up a trip to see a doctor in Washington. I didn't tell him until we got there. No kuunnellaan. We argued. Things went wrong. And he was just gone. Drowned, allegedly. It's easy for people to think it was my fault. Hell, I do too sometimes. Ops! About 6 years ago, I started hearing noises in the night. Typewriter keys clacking. Voices. Upsan kekkaa saatana kyllä. Alan was Mietin, back. että pitääks mun oikeesti kuunnella tää koko dialogi tästä. Toisaalta no, miksei tässä voi olla ihan hyödyllisiä juttuja, mut omalla tavalla minä vähän epäilen kuitenkin. Then it got violent. It was Alan. And yet, it was a monster. He always did have anger in him. I set up cameras around the apartment with motion sensors and flashes. Now, when the monster comes, I turn it into art. My nightmares Okei. caught on film. And this is the focus of my new exhibition. Se on kaikki katsottava kyllä. To show people the world is so much darker than they ever knew. I'm calling this exhibit The Dark Place. Alice. Scratch was terrorizing her. Why? Eli se on ripotellut noita kameroita ympäri ämpäriitä. Nyt tuo näytti joltain ihan muulta kuin Alanilta. I sat in the writer's room and wrote a story. Initiation. To project myself through the dark place, to look for a way out. Mä tykkään niin paljon kun nää on live action. The story had brought me here, brought me nowhere. Looked me back. I was writing the story. And in the story, I now stepped into the writer's room. But there was no one here writing. Ei tää Ilkka Villi oo pelikehittäjä, tää on vaan Alan Waken näyttelijäpuoli, että Alan Waken ääni on eri henkilö. Niin hypätään seuraavaan jaksoon.
Ottaa seuraavan chapterin. Mitä tuossa tapahtuu? Palataanko pelaamaan FBI-agenttia? Palataan. Okay, let's recap what you've told us so far, Alan. For the past 13 years, you've been trapped in a nightmare dimension called the Dark Place. It's like New York, but it's not New York. And can be reached from the bottom of Cauldron Lake, but it's not really under the lake. And after all this time, you've managed to get out. Yeah. But so has your evil doppelganger, Mr. Tää Scratch. vasemmanpuolinen Or is it the Dark Presence? oikea Sami Järvi, niin sehän on pelin He's kehittäjä. Scratch when he looks like me, but he can change into this other form. And It's Max Scratch, Payne. the Dark Presence, wants to rewrite the world in his own image. Which would be in your image, as he looks just like you. And turn the world into a fucking nightmare. During Deerfest, which is scheduled to take place in a couple of days. You got out of the Dark Place by writing a novel, the pages we've been finding. But your double edited it into a horror story that's now changing reality, taking over people, Yeah. making them crazy, bringing the Dark Place to Bright Falls. Yes, fiction coming in contact with the Dark Place can change reality. The story is coming true, soaking into everything like darkness when night falls. But last time This will be back in 2010. Yes, last time it didn't happen all at once. The story came true bit by bit as it unfolded. And that dark presence was still bound to the lake. I stopped it before it got the ending it wanted. Before it broke 13 free. vuotta pimeässä paikassa There's lohdussa. still time. Which brings us to your magical light switch. The clicker. Magical doesn't quite cover it. Scratch wants it to bring about his ending. That can't happen. If I can get the clicker, I can send him back to the Dark Place, make all this shit go away. Magic clicker. Look, Nice. I know it's batshit crazy. My memory is full of holes, and I'm not sure how much I can trust. It's like a half-forgotten dream. Heure. Ja yhtä aikaa vedetään sumppia. Oh dear. Mr. Wake. Alan. We've seen our share of batshit crazy in the past 24 hours. What I want to know is, why am I? Why are we written into the story? I think I saw you. Or a vision of you in the Dark Place. I think you helped me reach out and escape somehow. With that in the story, Scratch would have edited it to get to you. To hurt you. We are all in danger. Nyt sit pitää ruveta selvittelemään taas juttuja. It's insane. And there's so much of it. Katsotaan mitä meillä on. Näihin ei oo ainakaan uusi tullut. Case board. Cases. Wake just gave us a lot of information. But this clicker seems like a good place to start. If we find that, then we find the cult. Okei. Sitten lisää.
Eiku. Oikeita palasia. Eikö se mene mukaan sinne? Menee, noniin. Me ollaan saatu paljon uutta tietoa. Tonne pitäisi tulla... Ai, 2 vielä. Okei. Pikkuhiljaa, pikkuhiljaa. The pages we've been finding from a horror story called Return, written by Alan Wake. And the contents of this book are coming true. Why couldn't it have been a romance? Oho! Heitä on ihan älyttömän paljon. Herra jestas. Doesn't make sense. Joo. Okay. Dark Prisons. Ja lisää aukeaa. Scratch and the Dark Prisons are interchangeable. Okay. Joo. Hetkinen. Eikö se tänne? Ei ilmeisesti vielä. The overlap. Tässä tulee nyt ihan hitokseen näitä tavaraa tänne seinälle. Mikä tää oli? Joo. Tää pitäis... Ei kun hetkinen, mikä se oli? How to enter, okei. Okay. Ei. Okei, se tuli sinne. Sitä aukeaa muutama uusi. Ja tää tulee myöhemmin. Okei, me saatiin ihan järjettömästi uutta tietoa. Have you ever heard of the Cult of the Tree? Creepy bunch. In the habit of wearing deer masks, performing murder rituals, victims turning into monsters possessed by darkness. Possibly inspired by a horror story written by a certain author. Ring any bells? Rasvaletti Alanen. Yes. Yes. They have the clicker. If the cult has the clicker, does that make them Scratch's followers? How are you so certain they even have the clicker? They could be working for Scratch. I don't remember. It's all confused. If I'm gonna act on this information, you need to be honest with me. Of course. Alan Wake Quartos, jossa nää menee kato YouTubeen, niin Or is he hiding ei something? oo noita päällä nyt valitettavasti. Mut siisti nähdä pitkästä aikaa. Okei. Okay. Scratch. Wake has a double. Scratch. Mr. Scratch. Where is he now? Where is
he now? A cloud of wrath wears my face. The dark place in your place. Eli tosiaan kyseessä on Alan Wakein Scratching out my body. vitosjakso Scratch is here. menossa In parhaillaan. Washington. He's hunting Wake. Eli siis tuon Alan Wakein niin paha puolisko on tuo Mr. Scratch. Wake said the cult has the clicker. How does he know? The writer is the reader. The next chapter. The next chapter. The next chapter. Keep the pages safe. The dark shining of the words. Wake is hiding pages. That's how he knows the cult has the clicker. Jaa. Scratch looks just like Wake. Why? Don't wake up the dreamer if your life is a dream. I swam to the shore, but the water is rising. Wake and Scratch are clearly connected. Maybe Scratch got out because Wake did. Or vice versa. Hyvä kysymys. Me koitin itsekin kuunnella tuossa. Tehdään pikku testi. Wake has a double. Mr. Scratch. Where is he now? A cloud of wrath wears my face. The dark place in your place. Scratching out my body. Scratch is here. In Washington. Ja kun me tuossa vähän kuuntelin sitä, että testaillaan nopea yksi juttu. Wake has a double. Mr. Scratch. Where is he now? A cloud of wrath wears my face. The dark place in your place. Scratching out my body of work. Scratch is here. In Washington. He's hunting Wake. Joo, me itse oli pakko kuunnella. Minulla oli joku asetus. Jostain syystä mennyt päälle tossa. Mennyt päälle tossa, mutta ei anneta se nyt haiteta. Tarina, okei. Okay. Eli joo, me saatiin lisää tietoa. Hetkinen. Ja morjes Inka. Mihin täältä voi tulla? Okei, ton. Uutta tietoa. Se tulee tonne. Eli nyt meidän pitää katsoa, Alanilla on vissiin piilotettuja Mr. sivuja. I know you have more pages of the manuscript on you. You don't understand how vital these pages are. They're the only way I can know what's coming. You're not the only one trying to solve Ja this. morjes Marsa. This is our job. Okay. Here. Now, this is all I have. Be careful with them.
Voin ottaa. Inside the trailer, at the outskirts of Watery, Saga had seen Wake's fabled clicker for the first time, in the hands of the Cult of the Tree. A cultist stared at her. She drew her weapon. Hetkinen. Lisätietoa. Weapon upgrades 12. Herran jästä. Saga had lost count of how many shots she'd fired, but she was sure it must have been more than she had in her magazine. And yet, Upgradeataan pistoli vähän. ammo. As if the magazine had grown to fit more bullets. She fired again. Okei. Eli meidän pitää vissiin lähteä etsimään lisää tietoa. Siellä on termari. Quick save. Wake has more information. I need to keep questioning him. Voinko esittää kysymyksiä? Meillä on tämmönen tullut tonne. The Cult of the Tree has Mä the en clicker huomannut. Wake told me about. They're a part of all this. It's all on the page. The clicker, the cult. Okay, I'll head to Watery and find this trailer. Casey, you stay here and keep an eye on Mr. Wake. Got it. No, you need me there. No dice, pal. This is an FBI investigation, and I don't see a badge on that flannel. Okei. Joko nyt päästään? No hei, nyt me päästään. Hi, welcome. Terse. Past favorite Deerfest floats. Go. A yarn puppet monstrosity. Stuffed moose and squirrels one. No, thank you. Those beady dead marble eyes. Ja näin take some money? Ei voi. Harmi. Jaha, tanssi alkaa arvonnut vipautta. Nähdään jotain tietoa. Niin? Ollaanko sitä ihan se... No ei olla, se ei päässyt vissiin. Hirveä tuijotus päällä. Hello and welcome to Coffee World, voted Washington's best coffee-themed amusement park. All of our attractions are family-friendly and available to children of all ages, just like our coffee. So, take a sip of our Oh Dear Diner organic coffee and let the adventure begin! Sienissä joo. Hold on for dear life Mitä? on the Espresso Express! Lentääkö se jollakin termarilla? Oh! Soak in some local history at the Huatari Well, where two serial killers once hid the disemboweled bodies of their murder victims. It's not haunted. No. Come join Peter Mocha Franse. and the goats at our amusement park petting zoo. Just don't share Jota nopea your juoma. coffee with the goats. Seriously, stop feeding our goats coffee. Seriously, it's not amusing. Take in amazing views from the Slow Roaster Ferris wheel. I can almost see the Watery Lighthouse trailer park. This is so much fun! And finish off at our beautiful gift shop where seniors and children under 10 receive a 9% discount on keychains and propane En tags. tainnut katsoa, en Welcome to muista. Coffee World. We On mennyt ohi. guarantee
great time. Semmonen. This is the third time I've requested something be done about the TV in my room. Päästään tänne, katsotaan. By itself. It's keeping me awake all night. Yes, sir, I'm terribly sorry for that. We've called a professional electrician. In the meantime, have you tried unplugging the TV for the night? Päästäänkö me keittiöön? Päästään. I can't Ei force it päästä. open. In that room while I'm at it. Sleep on the floor. Go to the toilet in the corner. Hey, I'm not unplugging it. Fixing it. That concludes our debate on whether pets should be allowed at this year's bake sale. For those of you just tuning in, you're listening to Pet Mayor Radio Hour, brought to you by Davis Family Moose Jerky. And boy, what Nyt on, minä ihmettelin, että mitä tässä tapahtui, kun tuo valo rupesi välkkyä. by now we've all seen the FBI setting up shop in town, and I'm sure you're all asking the same question. Peilikuva? What the? Ihan mössö. Minulla on semmonen tunne, että täältä voisi löytyä jotain. Ei saa häiritä. Näitä saa häiritä. What we have here? Cauldron Lake look in the news and rumors focus on 2010. Okay. Oh. Tätä ei ole hetkeä siivottu. Oli vaan kukkatyyli. Ja kato aluksi siinä on jotain verta, että aika sostilaan. Tässä lapussa on jotain mystistä. Se teki tommoista aikavääristymää. Miksi sitä voi kuttua? Näyttää sekunti. Meillä oli hiiren sensorissa joku koiran karvan. Ollaan me nyt katsottu Private Room. Joo. Eiköhän me mennä takas sinne järvelle. Katsotaan vielä, onko meillä jotain uutta hommaa tuohon taululle. Nähtävästi. No nää lappuset, mitkä löydettiin. Joo. Pitää koittaa tsekata jostain. Hetkinen. Käydäänpä tuolla kahvilalla. Koska meillä saattoi viimeksi jäädä, jos siellä on ne yhdet nuori pari, jotka näki silloin sen
mikä Laxwell vai mikäköhän sen nimi oli, se FBI-agentti, mikä oli rituaalin kohteena, niin että saataisiko me ottaa uutta tietoa? Näyttää siltä, että sinne ei pääse. Okei. Okay. Hei. Jaakko, we're going to a cool guy's house to drink some brewskis. Are you coming? No, Ilmo. I'm very busy wearing a turtleneck and drinking wine like an asshole. Oh dear, I know what Jaakko needs. Ahmabir to the rescue! Saispa kaupasta noita Ahmabir-oluita. Kunnon vanha Peter Fransen. Wow, this is the best party ever. Thanks, Ahmabir. Ahmabir is a traditional Finnish lager, and we drink it the Finnish way. At the bar while actively avoiding small talk with strangers. Tuleeks kalsarikännit? Getting Meni blackout toi, drunk että on a tuleeks boat during the kalsarikännit? summer and trying not to drown. In the sauna, Ihan varmasti tulee kun on saunakin. Tippeli from wandering eyes. Partaking in the Finnish tradition of kalsarikännit, drinking at home alone in your underwear with no intentions of going out. It's not sad if it's intentional. Ahmabir, your Finnish drinking adventure starts here. Aivan loistavia. Nää pitää joka ikinen kahtoa. Hello. Welcome to the Oh Dear Diner. I recommend a slice of pie with some coffee. You can't go wrong with that. Suomi-referenssejä niin perhanasti, että niitä tulee vähän väliä aina vastaan. So, I'm thinking of pre-gaming at my place before Deerfest. Drinks, snacks, some charades maybe. Interested? Ja tosiaan me katon vähemmän chattia, koska ne pätkät menee YouTubeen, niin se ei ole vieläkään korjattu. You fellas let me know if you need anything, alright? Päästäänkö me tällä kertaa tänne takahuoneeseen? Ja tuo kassaneiti on eri mikä viime kerralla. Täällä me viimeksi taidettiin käydä. No. Mutta täällä oli joku huone mihin me ei päästy. I need a tool to get this open. Ei. Miksi meillä on sydän? Okei. Älkää musta välittäkö. Miten se sulki se? Ranne vähän vääntyi. Okei, täällä ei ollut siis mitään uutta. Ei yhtään mitään. Ei oo pöytinkään jäänyt mitään. Ei. Ja morjesta. Shafi. Onkohan nähdä jotain tietoa? Ei voi haistatella. No mennään sinne järvelle. Ateri. Me ei olla siellä käyty aikaisemmin. Muistaakseni. Yeah, Anderson, I didn't want to say this in front of Wake, but are you sure this is a good idea? Going on your own? Assuming we believe the page, I need to Siellä ne check this out. kyseenalaistaa.
We need Koska to saa find the olla cult. yhtään semmonen Anyone itsenäinen. we meet here could be a member. And this Scratch guy. The evil doppelganger? Must be true, or else this guy can't write for shit. The quality of his writing aside, if this page turns out to be true like the rest have, this could be a breakthrough. We might solve this thing before backup even arrives. Narmuttaja. Yeah, but they're taking their time, so just be careful out there. Meanwhile, I think me and Wake will have a chat. Maybe I can shake something loose. Suomi Hall. Nice, karaoke. Että pieniä Suomi-yksityiskohtia. Nähtäispä myö pitkästä aikaa ahtikin täällä. The page placed me in a trailer, somewhere in Watery. I should ask around. Local girl. Onko se ahti? Okay then. Catchy tune. Ai että. Excuse me. Do you knock on Auntie's in the middle of the show. I wonder if I'm the first FBI agent to ever get shushed. Mitä nää on? Jere Peltonen. Tommi Linta. Samuilla joo. Ketä nää on? Snökki, Koro, Puusti ja Karjalan piirre. Kaivon pohjalle ruumiskasaan. Tästä Ei tosta haluis lähteä pois tosta paikasta, tuo on aivan loistava. Hetkinen, käy siellä toisessa huoneessa eka vielä. Oi, oi, oi. Joo, tänne me ei päästä. I was back. I wasn't able to escape. The dark presence had stopped me. Mikäköhän nyt on homma juju? I had seen the title page of Mitä kirjoittaa?
I would write a new draft of initiation to reach Parliament Tower using another murder site. Scratch was reaching out from the Dark Place to get Alice. She was out, but still in danger. Welcome. Our guest tonight is Alan Wake. This time he wanted to do something. I was back, and I hadn't forgotten. We I sing. know how this work now. I could take control, no more surprises. Wait, what? Demons he wrestled with in the dark hours of the night. Together with our house hand, fine old gods of Asgard, we have created something special. The song is called Herald of Darkness, but I like to call this next segment the story of the journey of Alan Wake, the musical. We just do what we always do. We'll chat, but instead of talking, we'll sing it. It could not be opened on the side. Okay. What? What the hell? From what I've gathered, you grew up nice and sheltered with mama's pretty stories. What And the- your own made up feel. And mama gave me a magic clicker. Well, yes, I think it's true and fair to say. Anteeksi nyt. Mikä paikka? Ai tonne pitää mennä. Sinne, okei. En kyseenalaista. Joo, mennään. No, otetaan sitten pari juoksuaskelta. What? Meillä ei taskulampu, ei mitään käytössä. So you were drawn to stories early on. My dreams would light up my imagination. And you had nightmares night and day. Yeah, but with the clicker I chased those frights away. Ooh, you, so true. So here Oli kuumottava. What? Tää on ihan vitun siisti. Samijärvi.
tänne suuntaan. Tää on niin siistiä. Finally. Häh? Mitä? Ai se jatkuu vielä. Alan White! And all your stories of crime and chilling thrillers of hard-boiled killers became bestsellers. It was all too much, I had to get away. Mitä hitto? Okei, eli... Minne mun pitää mennä? Onks joku näistä lampuista semmonen, mihin me voi hyödyntää tätä? Siellä on portaat. En edes huomannut. Okei, me ei pidä siis ottaa tota pois. Tää on niin hämmentävää. Just kun täällä ei enää yhtään mitään. Mennään sä tota lamppua vai? Kiitos. But there is more to it than meets the eye. Okay. For it to ruin my life that way. Would you say you lived a jaded lie? Dark shades could never save the day. So sad, but true. Mistä me saa valon? Täältä. Uskomatonta.
Okei. Pitääks mun... Okei. Olipa erikoinen. Jatkuuks tää vieläkin? Ja portti aukesi. Tää on tehty niin hyvin. Tää on tehty niin hyvin. Oho. Mitä se poika löysi? Perkele panoksen loppu. Mikä on parempaa tapaa näitä vihollisia kuin tämmönen rockimusiikki taustalla. Ui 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 ui. Kokeillaan. Mene muualle. One shot, one kill. Herregud. Nyt tapetaan porukkaa. Well, hello!
Et ois arvannut, että minä tulen täältä ja sanon terve. Lare? Tää tuo tekee. Ja saat olla sitä mieltä, että meidän pitää ehkä kokeilla. Oh, say hello to my little friend. Nice. Tää on siisti. Mietin, että tää piti olla kauhupeli. Pilata vähän. Oi, vittu, niitä on enemmän. Oi. Liiku. Parru. Headshot. Do we have some more? Let's make this easy. Nice. Eli joka pusikon takana voi olla vaara. Käytännössä. Tähän seuraavaksi. Okei, eli nyt ollaan taas täällä alussa. That was interesting. Joo, todellakin oli. Okei, me ei edelleenkään
Onks meillä asetta? Oh. A vision. Such a dark place, am I trapped in here? Is this real? I cannot remember. There was a manuscript, it held a key. A vicious cycle I must not surrender to. Echo seems to seek out again and again until I figure it out to bring this soul to its end. Tää on hämmentävin jakson. Tää kohta kauhupelistä. Mitä voi olla? Hetkinen. Me ei voida kirjoittaa jostain syystä. Olipa kuivattomainen pussi. Ui. Mitä helvettiä? Okei, pakko sanoa, tää oli siisti. Tää oli todella siisti. And I thought this place couldn't get any stranger. No ei kyllä. Täällä mitään. Ainakin Ahti on tuolla. Just tuntuu, että me päästään sinne. Joo. Se on annettu reitti. Champion of light. Catchy, right? Herald of darkness. Lost in the... Aivan loistava. End of the part. Tää oli aika paras niin kuin jakso tähän mennessä. Mä oon erittäin hämmentynyt kyllä itekin tässä, mitä kaikkea tapahtuu. Eeppistä. Mutta tää on hyvä päättää vitosjakso. Kelataan tästä tuohon eteenpäin. Onks tossa autosave pointti? Jos on. Ja otetaan quick save siitä. Joo. Hei. Mut tästä on meidän hyvä jatkaa ensi kerralla. Eli jakso 6 on seuraavaksi. Ja oli aivan huikea jakso 5.
En niinku käsitä. Tää oli aivan mahtava. Mut hei, iso kiitos katsomisesta ja ensi kerralla jakso 5. Jakso 6. Mutta mitä voidaan sanoa ensi kertaa? On morjes.